Hyvät ystävät, meidän keskustalaisten vappujuhlat täällä Kyösti Kallion patsaalla tuovat vahvasti esiin meidän halumme eheyttää Suomea ja meidän pyrkimyksemme rakentaa keskustasta koko Suomen keskustaa. Presidentti Kyösti Kallio muistetaan ennen muuta eheyttäjänä. Hyvin monet muistavat Kyösti Kallion puheen Nivalan kirkossa heti kansalaissodan jälkeen, jolloin hän vaati, että on ryhdyttävä rakentamaan sellaista Suomea, jossa ei ole punaisia eikä valkoisia, vaan isänmaataan rakastavia suomalaisia. Kyösti Kallion valinta tasavallan presidentiksi vuoden 1937 vaaleissa synnytti laajapohjaisen yhteistyön Maalaisliiton ja sosiaalidemokraattien kesken, avasi tien hallitusyhteistyölle, joka eheytti Suomen kansan kohtaamaan sotien koettelemukset. Kokoontumalla Kyösti Kallion patsaalle kunnioitamme hänen elämäntyötään ja vahvistamme oman sitoumuksemme jatkaa työtämme Suomen kansan eheyttämiseksi. Vappujuhlien perinteetkin ovat jakaneet suomalaisia. Vappu on sekä työläisten että ylioppilaiden juhla. Varsinkin itsenäisyytemme alkuvuosikymmeninä vappujuhlat korostivat yhteiskunnan luokkajakoa. Keskustan vihreät vaput ovat koonneet jo 1970-luvulta alkaen työläiset, talonpojat ja ylioppilaat samoihin vappujuhliin. Valtakunnallinen vappujuhlamme täällä Kyösti Kallion patsaalla yhdistää tämän perinteen työhömme koko kansan eheyttämiseksi. Myös keskustaa on eheytettävä antamalla jäsenistön valita vapaasti itselleen johto, johon se voi luottaa. Viime presidentinvaaleissa kykenimme löytämään sellaisen aatteellisen ja poliittisen linjan, joka yhdisti keskustalaiset innokkaaseen vaalityöhön ja toi meille kannatusta laajasti yli puoluerajojen. Tämä on hyvä pohja rakentaa puolueestamme koko kansan keskustaa. Alkiolainen ihmisyysaate on äärimmäisen ajankohtainen Suomen ja koko ihmiskunnan tulevaisuutta ajatellen. Liiallinen materialismi rikkoo sekä ihmisen että luonnon. Meidän on opittava painottamaan enemmän henkisiä, hengellisiä ja yhteisöllisiä arvoja materialismin ylivaltaa vastaan. Aineelliset elinehdot on jaettava oikeudenmukaisesti, on muistettava köyhän asiaa. Suomesta on rakennettava tasa-arvoinen, hajautettu ja vihreä tieto- ja sivistysyhteiskunta. Hyvät ystävät, vappu on ennen muuta kevään juhla. Kun luonto herää, me ymmärrämme ja vaistoamme, että olemme itsekin osa luontoa. Meidän on pidettävä huolta siitä, että elämämme on luonnontaloudellisesti kestävällä pohjalla. Tästä me keskustalaiset muistutamme itseämme ja muita vappua viettämällä. Hyvät ystävät, toivotan teille kaikille mukiin menevää vappua.